Morjesta. Tällä kertaa esittelyssä CCM JetSpeed FT4 Pro Mile. Sarana-efektin tarjoava tuttu Hybrid Kickpoint. Myös tuttu R-varsimuoto, pyöreät kulmat, koverat sivut. Painoa seniorimailalla naurettavat 375 grammaa. Sigmatex-materiaalia läpi mailan. Korkeasuorituskykyinen Spreattow kudos, joka sisältää innovatiivisen kutomisprosessin, joka tuo kevyen, vahvan ja kestävän rakenteen. Nanolight Carbon Layering. Korkean suorituskyvyn hiilikerrosteknologia, joka tekee mailasta uskomattoman kevyen ja kestävän. Uusi Skeleton-teknologia mailan alavarressa tuo mailaan keveyttä, parempaa tuntumaa sekä luotettavuutta. Uusi RR90 lapa iskun vaimennuksella tarjoaa hyvän tuntuman niin laukauksiin kuin kiekon käsittelyyn. CCM JetSpeed FT4 Pro. Hae omasi kiekkosepältä.